Minä asun tuolla hississä. Tuossa keskellä. Toisessa kerroksessa. Tuossa keskellä. Joo, nuo talot ovat minun. Passa. Joo. Tässä talossa ei ole ikkunaa. Vaikka tässä on 5 hissiä. Passa. Talo. Ei. Passa. Oi miten kaunis kakka. Näin iso olohuone. Tämä on ihanan valoisa. Miten suuri pöytä? Siinä voi nukkua 2 henkeä. Pöytässäkö? Ei. Hyvä. Tuo sohva on myös kiva. Ja se on kätevä. Siinä ei voi nukkua 2 henkeä. Hyvä tietää. Jos me joskus illalla myöhään, niin me enää pääse bussilla kotiin. Terve. Tässä on keittiö. Minä myös nukun täällä. Keittiö? Kyllä. Tämä on aika iso, eikö olekin? Niin. Hei, täällä on kone. Onko se kone? Ei ole. Se on tämän asunnon omistaja, mutta minä saan sitä. Reilu mies. Eikö olekin? Kaikki tavarat täällä ovat käyty. Miksi hän ei itse asu täällä? Hän on kellarissa. Aha, poliisitapaus. Tässä eteisessä on vesi- ja kylpyhuone. Kylpyhuoneessa on suihku ja Onko tässä talossa myös saas? on. Se on kellari. Voin käydä saassa joka viikko. Sinäkin voit tulla, jos haluaisit. Oikein hyvä ajatus. Tule varmasti jo. Kiitos kutsusta. Voi, passa. Onko kelloja noin paljon? Minä olen myymälä, eikä kotona ole kotkaa. Kari. Eikö Kari voi käydä viikkerissa? Niin, ehkä. Voinko minä soittaa kotiin? Tietysti. Tuossa on puhe. Hyvä. 6, 9, 4, 6, 7, 6, 8, 4, 0, 3. Haista paskaa! Kari ei ole vielä kotona. No, minä menen nyt. Soitanko minä ensi viikolla vai soitatko sinä? Kyllä minä soitan.